No niin, terve terve kaikki realistit, minä olen Finhale. Ja nyt on aika aloittaa uusi Let's Play, koska mulla loppu Let's Playt kesken, eihän niin saa tapahtua, saakeli. The Walking Dead Survival Instinct, surullisen kuuluisa lisenssipeli The Walking Dead televisiosarjasta, nimenomaan TV-sarjasta eikä sarjakuvasta. Mutta eipä mennä vielä tuomitsemaan tätä, sillä ainakin henkilökohtaisesti minä ajattelen, että tämä peli on aivan siedettävän hyvä. Kuten näette, kun minä vähän tältä vilkaisen tropikokoelmaa, miksi se pitää synkronoida aina? Menee ikuisuus, ei mulla aikaa odottaa 5 sekuntia. Jätkät, hei. Eli tuo, tämä, missä? The Walking Dead Survival Instinct, kuten näette, mulla on platinatrofi siitä. Platinum! Eli sen verran olen tästä pelistä nauttinut, että platinumin kevyesti sieltä hommasin. Joten tunnen läpikotaisin, enkä varmasti jää jumiin missään vaiheessa. Elikkä ei muuta kuin hypätään New Gamein. Nyt me saadaan valita reliikki, koska minä olen hankkinut myös näitä reliikkejä tässä samalla kun olen pelaillut. Nämä on tämmöisiä etuja, tämmöinen ominaisuus, lisäominaisuus, jota normaalisti ei olisi, ne voi ottaa mukaan. Mulla puuttuu yksi, koska minä olen semmoista Warren-nimistä henkilöä vielä kertaakaan pelastanut pelin loppuun saakka, joten se puuttuu, jolloin aukeaa myös tämä vihoviiminen. Ei täällä on silenced weapons, en minä halua, koska en minä muutenkaan käytä aseita paljon, ne kuluttaa ammuksia ja kauheita meteliä. No, nyt ei pitäisi kauheita meteliä, mutta anyways. Bigger clips, nää, ei. Item boost, en minä tarvitteko. Harvoin me menetään enkku. Survival success, että ympärillä olevat selviytyjät kerää paremmin tavaroita ja semmoista. Sitten ne on paremmassa kunnossa, mutta en minä muutenkaan ole riippuvainen niistä. Enemmänkin ne on riippuvaisia minusta. Faster, stronger, when enable to increase condition movement speed. Kyllä se on jo riittävä. Marksman. Joo, en minä käytä noita aseita. Mieluiten minä otan tämän, tässä alussa on tämä, että me voi ottaa crossbowi tuon jalkajousen ja tuon rynkyn mukaan heti aluksi. Mutta, en minä tiedä, se vähän syö sitä tunnelmaa ja tarinaa, joten minä otan tämän melee boostin. Sen minä otan, että nämä melee aseet vähän niinku on tehokkaampia. Ettei Darylin tarvitse lyö yhtä kulkijaa 3 kertaa vasaralla päähän ennen kuin se vihdoin kaatuu. Minusta siinä ei ole niinku mitään järkeä. Olenhan tämmönen Walking Dead fanaattinen fani. Jos ne kerran käveliviä mätääntyneitä ruumiita on, niin kyllä se yhden napakan vasaraiskun päähän pitää riittää, kun ihminenkin kaatuu siitä. Hei. No mutta eipä siinä. Mennäänpäs katsomaan Daryl Dixonin tarinaa ennen kuin hän TV-sarjassa tuli sinne leirille. Dixon, you come at me. Joo. It comes at me, you watch where you shoot the thing. Minä olen hyvä ampumaan. Ei huolta. Ei huolta. Jaa, menee ja tiedä. Muistanko me vielä miten tää peliä pelaattiin? Luotaan se kuitenkin vähän aikaa kun me pelasin. Okei, Buckin luo siis. Meet up with Buck. Joo, kyllä minä tiedän, että se näyttää objektiivi. Tää niinku muistuttaa pelattavuudeltaan vanhoja Call of Duty, Call of Duty 1 ja 2 ja grafiikoiltakin pikkusen, mutta no. Ei grafiikat tee peliä, onhan se on monesti todettu. Tosin ne luovat ensivaikutelmaa, joten jees. No, eipä valiteta, ei nyt mennä valittaa. Minä en suostu hiipimään. Minä juoksin, että kuuluu joka paikka. Kuolessa, oho. Huppista. Miten mie mukaan? Tuosta, aha, no niin. Niin just. Katoko heti tulee ongelmia. Mitä mie teen? Aha. Unohan nää napit. Kulkijoita, kuole! Se kuoli. Oi piru vielä. Tässä on muuten hyvä kikka. Sieltä tulee kulkijoita, niin pöö! Päähän vaan, no siet kuollut. Mene kauemmas siitä. Pöö! Sinne meni. Ei! Dixon, motherfucker! Ei! Sinne meni taas yksi. Kuulet zombia maailman loppu ennen kuin se ehti kunnolla alkaa. Bring it on, motherfucker! Virhe on tapahtunut. Miten niin kirjattu ulos PlayStation Network? Täällä kuset.
Minua on vaan kirjata ulos. Jättäkää nyt rauhaa, apinat. No, joskus käy näin. What in the hell, Dixon? Oh, Dixon, no, man. Help me. Huhu. Daryl, you okay? Dad? Oh, Dad, no. Jaa, siinähän se vasta Daryl on. He's too busted up. Nothing can be done now except ease his suffering. Eli emme kuolleetkaan heti alkuunsa. Sehän on lohduttavaa tietää. Jää. Yeah. Hankalaahan se on varmaan ampua oma isänsä. Sorry, brother. Jep. Näillä mennään. Minua on hankala yllättyä noista jutuista ennen kuin meillä on pelannut tämä peli niin monta kertaa, että me tiedän ne, mitä tapahtuu, mutta minä yritän olla spoilaamatta teille liian paljon näitä juttuja. No enkä minä siihen kykene. Jos en ole yllättynyt, niin ainakin minä yritän vaikuttaa yllättyneeltä. Jep. Rumalta näyttää, ei ole hyvä tämä maailma tämmönen. The Walking Dead Survival Instinct. Tästä se lähtee. Ja sinne meni peilikin. 7 vuoden epäonni vielä näin zombin maailmanlopun päälle. Siistiä. Metsästyspuukko mukaan. Meille jättääks. Ei tosiaan nyt meillä on vähän tehokkaammat meille jättäkin, koska me otin sen relikin. Ja ne on tosiaan hyviä nämä ja siinä on vielä pärinäjuomaa, sportsdrinkkiä, urheilujuomaa. Tosiaan nämä meille hyökkäykset on minun suosikkihyökkäyksiä silleen, koska otapa vasarakin mukaan, koska tietenkin aina kun ampuu asseella, niin se kuten aiemmin sanoin, niitä lähtee kauhea ääni ja sitten on joka ikinen kulkija koko mapissa sinun kimpussa. Että otetaan kuitenkin kiväriammuksia, ei sitä koskaan tiedä. No mitäs Jess? Daryl, come here. Have you ever seen anything like that? If you told me about it, I'd call you a liar. Listen, there's more of them coming. We gotta go. And the only thing we gotta do is kill every last one of them. Niin. Daryl, I know you're upset, but just listen. That sounds like a whole lot of them. We need to go now. Gather up as much as you can and meet me at the truck. Let's go then. Daryl, remember what we learned about him. Head trauma. Niin. Attack the brain, remember. Only thing we know that kills him. And be quiet sneaking out the back door. Don't let him see you. Jep, okei. Etuovesta ei näköjään kannata, tai no ainakin kuulostaa siltä, että sinne ei kannata mennä, joten eiköhän nyt käytä suosilla takaovia. Nöyryyttävää omassa kämpässä. Terve! Ja hyvää yötä. No niin. Siinä on taas yksi. Oi! No niin, 2 puukoniskoa riitti. Ilman melee boostia taisi tarvita 3. Oho, huti taas. No nytte. No kyllä siitä kun vähän potkiin. Otetaan kivääriammuksia, vaikka luultavasti me ei käytä kivääriä ikinä, mutta... No. Terve. Pysy sinä haiseva kulkija kaukana minusta. Muistakaa, tässä pelissä ne on kulkijoita, ne ei ole zombeja. Oho. Pitäisikö yrittää hiipiä? No hiiteen semmoset. Terve. Bensa. Tosiaan bensaa pitää löytää tarpeeksi, että päässään menemään. Tässä on tämmösiä pulloja, näitäkin mie tosi harvoin käytän. Tosiaan näillä voi hämätä noita kulkijoita tällä tavalla. Te kuuluu kauhean ne kaikki menee katsomaan. No niin, aika lähteä. Pois eestä. Minä tulen. Joo. Aja. No niin. Näillä mennään.
bensat mukaan ja aseet mukaan ja kaikki mukaan ja menoksi vaan Jessin kanssa, joka on ilmeisesti meidän eno. Ja saatiin vielä trukkikin mukaan. No niin. Minnekäs matkataan? Sedaliaan pitää mennä ensiksi. Mennäänpä backroads, eikö hetkinen, highways. Highwaysia mennään sitten, koska tästä tällä välillä ei tajua tulla pysäkkejä yhtään. Kannattaa mennä highwaylla, kun kuluttaa vähemmän bensaa. Hey, about your dad? I don't know what to say about it. Then don't. Leave it be. And we gotta tell Merle what happened. Yeah, I suppose we do. But we ought to warn people first. What? Go to the cops? Please. We gotta go get Merle. Merle, he's... Well, he's just not right. What'd you say to me, old man? Merle's 10 times the man you are. All right, all right. Just seems you boys turn hay into shit when you're together. Se on tarkoitus. Se on tämä koko jutun pointti. Heinät paskaksi. Okei. Okay. No niin. Nyt saan tämmöistä strategisesta suunnittelusta ensimmäistä makupalaa. Eli tässä on meidän ainoa survivor, joka on mukana. Eli Jess Collins. Ja tuota, näillä voi antaa aseita mukaan, se vähentää sitä riskiä, että ne kuolee sillä matkalla, jos me laitetaan ne hakemaan jotakin. Me voi laittaa ne hakemaan bensaa, tai ruokaa, tai ammuksia. Tai sitten me sanoo, että pysykää autossa, niin sitten ne ei ainakaan kuole. Mutta ammuksia me ei laita niitä hakemaan, koska ne löytää niitä erittäin vähän. Ja taas kerran me en halua ammuskella juuri koskaan, ellei ole aivan pakko. Ja ruokaa, no sama juttu, ne löytää vain sen verran, että se ruoka, mikä ne löytää, niin menee niiden omien enkkujen hiilaamiseen, että tuota, ei mitään järkeä. Joten me otan tämä Jess Collinsin hakemaan bensaa. Ja tietääkseni se, ei se voi kuolla vissiin tässä ensimmäisenä, joten ei me tarvitse antaa sille mukkaankaan asetta, kyllä se nyt pärjää nyrkeillä. No mulla on sen verran vähän näitä kaikkea, niin me lähden vaan eteenpäin. No driving through that. We're on foot from here. Ah boy. But them psychos came here too. Oh, anta olla vaan. Town circled their wagons, you see. Looks like a DMZ. If there's any gas, it'll be at Lucky's. Lucky's. Selvä, no sitten me mennään Lucky'siin. Näyttää hiljaiselta. Tuosta ei pääse läpi tietenkään, koska ei tämä Daryl osaa ryömiä. Joten pitää mennä pimeän kaupan läpi. Ja tuota... Löytyköhän täältä tarvikkeita? Saattaa jostakin löytyä. Tuota... Kuolleita zombeja, no... Pärinäjuomaa kyllä löytyy. Vettä ei löydä pisaraakaan, mutta urheilujuomaa kyllä löytyy. No parempi se kuin ei mitään. Se on lukossa. Joo, noin mä sitten mene sinne. Jahas, täällä ei ole mitään. Kulkija. Ei, mitä siihen sanot? Hey, come on up here and talk a minute. Use the ladder. No, kyllä minä osaan. Joo, kyllä minä. Näen, missä me on kiipeämässä olet tikkat. Terve, Jimmy Blake. Jimmy Blake, last standing officer of the Sedalia SO. Go for you. Cycles all over this place too. The biters? Yeah, they're everywhere, man. The biters. Where have you been? Up in the hills, hunting. Purjoita. Didn't know nothing about them till they tore up our camp. Still don't. Uh-huh. Let me bring you up to speed. More of them come every day. We help each other survive, or we don't. That's it. Normal rules suspended for the foreseeable future. That applies to good guys and to, hunters. 10-4? Yeah, I get it. But who's we? The kid holed up in the gas station. The deputy in the cell block. He's interesting. I want to do one last radio check before bugging out, though. Then do it. And the batteries went dead 2 days back. Can't find fresh ones. If you can, I'm happy to supply a little bird's eye coverage. I'm a hell of a shot. Batteries? Okay. I'll keep an eye out. I need gas, though. I think it's long gone. But the kid would know better than me. Joo. Elikkä tällaisia randomeja selviytyjiä löytyy matkan varrelta. Vähän sieltä sun täältä. Ja ne saa mukaan
joskus ne äänkeää mukaan melkeinpä väkisin Lentille sanoo, että ette tule. Ja joskus ne saa mukaan, jos ne tekee tämmöisiä sivutehtäviä, kuten esimerkiksi nytten tuotta se haluaa, että minä haen sille pattereita. Ja voihan me teille näyttää, missä se on. Saatiin ledpipe, vähän kuin tää ledpipe on minun suosikki lyömäase, saakeli. Tällä kaatuu zombi kuin zombi. Joo. Lyijyputki. Niin tosiaan, sivutehtäviä tekemällä löytää kaikenlaista. Tai saa mukaan tämmösiä kumppaneita. Onko täällä mitään? Täällä on lasipullo, en mie tarvitse. Siellä on kulkija. Haa. Tuota noin. Täällä saattaa olla jotakin. Tällä kertaa ei ole. Eiköhän me pärjätä ilmankin. Okei. Siinähän on. Terve. Oi, oho, löi liian aikasi. Ei, sinne meni. Lyijyputkella kerran päähän, niin kaatuu. Hei! Kyllä. Tyhmät kulkijat. Oho! Jaha, sitten löytyy food supply. Nämä on tämmösiä... Food supply on semmosia... ruokatarvikkeita, joita ei voi itse käyttää, vaan on tarkoitettu siihen, että... ne voi toimia vaihtokauppana jollekin toiselle. Jaa, tuossa on joku. Terve. Joo, vaihtokauppana toimii jollekin toiselle, että voi niinku... esimerkiksi ammuksia vaihtaa ruokaan tai sitten bensaa. Tai tosiaan ei itse voi käyttää. Mulla on sports drinkkiä. Aika juon pikkus, kun mulla on aika paljon kaikenlaista. Oho! Terve! Niin, täällä oli tämä. Warren! Eli tämä on se ainoa tyyppi, jota mie en ole pelastellut loppuun asti, joten... Kyllä. Daryl, it's a truck. What happened here? The eaters happened. Me and my dad holed up here with Uncle Lester. The town held them off okay, until we lost all the cops. All but Blake. Uncle Lester? Huh. Lucky Les? Yeah, the same. He and Dad went out to see who was left. I don't think they're coming back. But Uncle Lester has the key to the generator case. And that's how we get the gas pumps running again. Right. You get the keys and crank the Jenny. I use my codes to turn on the pumps and we get out of here. Win-win. Kyllä. You're coming with me now? I'm not staying here, buddy. We got a deal? Arvatenkin näin. Eli tää Warren. Tässä saa valita nyt, otanko me tuon Warrenin mukaan vai tuon Jimin. Koska vain toinen mahtuu tällä hetkellä meidän niin surullisen pieneen autoon. Oho. Tuo huomas mä. No, taajus sitä. Mutta tosiaan, käymme ekana sillä poliisilaitoksella ennen kuin mennään hakemaan se generaattori avain, josta saadaan sitten bensaa. Täältä pääsee poliisilaitokselle minun muistaakseni. Lähtikö tuo? Lähti se seuraava. Totta kai se lähti. No tulepa tänne. Ai! Nämä joku muuten saattaa herätä. Tämä ei taida herää. Eikö kyllä se herää? Mene takaisin nukkumaan sit. Huh. Mitä? Jaa, sekin heräs. Ei teidän tarvitse minusta välittää. Ha. Tuo ei herää. Nämä on pari. Katsotaan tuo pois päiviltä. Vaikka yleensä silloin kun niillä on ruokaa, niin ei paljoa välitä meistä. Tai vaikka tuokin, me varmaan voidaan vaan kävellä sen ohi. No tämä on niin lähellä, että kyllä me tämä tapa. Se
No revolveri, otetaan se kuvaan mukaan. No kyllä tuu huomaa, jos me lähdetään tuosta, niin kuole. Tuosta. Ei täältä pitää jostakin löytää pattereita. Olikohan ne peräti täällä? Jaha. No joku varmaan ampunut. Oho. Terve. Joku ampunut itseään päähän näköjään. No ei ollut täällä, mutta taisivat olla täällä yläkerrassa pattereita, että Jimmy voi leikkiä radiopuhelimella. Oho! Täällähän on monta. Terve! Älkää suinkaan minusta välittäkö, me on vaan läpikulkumatka. Ahaa, teitä oli. Me ei muistanutkaan, että täällä näin paljon olisi ollut. No, täällä taisi olla pattereita. Kyllä, pick up berries. Ja tuota, olikohan täällä se, joka kanssa voidaan käydä vaihtokauppaa? Hey, kyllä. What are you doing here? Terve, Kessler. I locked me up. I'm guarding the cash until Sheriff Turner comes up from Pemberton to relieve me. Guarding it? From who? From the damn ghouls. Who else? You slow? You sure he's coming? You can ride out with me. I trade you passage for some of what's in those crates. Get your damn eyes off the cash! Rauhoitu. Listen, son, I'm staying, but I am hungry. If you were to slide me a bite to eat, a few items might walk out of this cage. You follow? Yeah, it ain't rocket science. Good. Real good. No, meillä on jo food supplyta mukana, niin tuota, tarvitsee muuta kuin antaa ne saman tien. Look here. Just what the doctor ordered. Here you go, son. What do you say we keep this transaction just between us? You sure you ain't coming with? No, kyllähän se käy. Hell no. This is my post. Where am I gonna be safer? You don't have the key, do you? Go on now, get. Leave me to my duty. What happens when you get hungry again? Ei ole ajatellut sitä. Joo, tota. Tosiaan olen löytänyt collectibleit kaikki tästä totta kai. Kun platinumi on tähän mennessä, niin seuraavaksi return to battery, the batteries to Blake. Joten me käydään varmaan se tekemässä ennen kuin me mennään hakemaan sitä bensaa. Ja sitten käydään hakemassa se. Oho! Onpa teitä taas tullut tänne yhtäkkiä. Saakeli, sekin löi minua. Ja sinäkin löi. Joo, mutta tosiaan käydäänpä ekana sen heepon luona. Potkaiset tyhjää. Hän lukoo, sehän täällä on mitta. Turhaan meni tänne. No, ei muuta kuin lähetään. Mistähän pääsis suorinta tietä? Pitääkö minun mennä alas asti? Mistä mies tulin? Alakerrasta, joo. Täältä näin. No mennään vaan just samasta paikasta, mistä tultiin. Vaikka kyllä me varmaan päästäis. Oho. Terve. Tuolla aina takana on muuten aikamoinen lauma. Joten tällä alueella ei kannata pitää meteliä kauheasti. Muuten ne puskee tuosta aijasta läpi. Joten ei muuta kuin mennään takaisin sinne Jimmy Blakein luo. Huomasiko? Ai tuo yksi huomas, mutta se on noin kaukana, eihän se minua saa kiinni. Jimmy. Jaha. Mä pois siitä. Mun pitää kiipittää. No niin, Jimmy.